Moi, mä oon Hanna. Mä oon terveystieteiden maisteri ja järjestötyön ammattilainen. Mä oon myös MM-tason pyörätuolitanssija ja raskaan musiikin ystävä. Ja kyllä, mulla on myös CP-vamma. CP-vamma on neurologinen liikuntavamma ja siihen liittyy osalla erilaisia liitännäisoireita. Usein ajatellaan, että CP-vamma tarkoittaa älyllistä kehitysvammaa, mutta näin ei kuitenkaan ole, koska jokaisen vamma on yksilöllinen ja CP-vamman kirjo on laaja. Nähkää siis mut ja mun osaaminen. Mun vamma ei vaikuta mun ammattitaitoon.